Moi! Kuten otsikossakin lukee, niin nyt käydään läpi sellaisia, mitä heitän pois. Eli kosmetiikkatuotteita, jotka eivät jostain syystä vaan joko ne ei toiminut tai ne ei vaan suostu kulumaan loppuun ja ne on liian vanhoja tai jotain. Olen hienosti kierrättänyt siihen tarkoitukseen livvoksini, eli onhan niitä jonkun verran. Heti päällimmäisenä on Biun huulipuna, jota en käyttänyt juuri ollenkaan, koska kun ostin sen, niin se haisi tosi vanhentuneelle. Mut sit mä kuitenkin pidin sitä täällä mun varastoissa vaikka kuinka pitkään. Pari silmänrajauskynää, violettia silmänrajauskynää, joihin en vaan ollut tyytyväinen ja en siis koskaan niitä käytä. Toinen on Biulta, toinen on Almeilta. Tää on niin jännä, joka kerta kun mä niinku swatchaan tätä Almein kynää, niin mä oon silleen, että tää on ihan kiva. Mut sit mä jostain syystä se ei vaan... Sit mä aina mietin, että jos mä sittenkin pitäis, mut sit mä en kuitenkaan käytä sitä ja sit se on taas sellaisessa, että mä heitän pois ja... Ja sit mä swatchaan sen ja sit se onkin ihan kiva. Rimmelin huultenrajauskynä, joka on suunnilleen yhtä pitkään ollut mulla kuin mitä mä oon yleensäkin meikannut. Aika heittää pois. Tässä oli ihan kiva silloin kun käyttelin vielä. Silloin kun mä aloin meikkaamaan, niin oli 90-luvun loppu tai 2000-luvun alku, 90, joo, kuitenkin. Ja silloin taisi vielä aika vahvasti vaikuttaa sellainen ruskeat huulipunat. Trendi, joten joo, tää on semmonen aika rusehtava sävy ja sitten mä käytin niinku, että laitoin ruskeita, mut sitten nude huulipunaa keskelle ja sit mä alensin sille sitä. Anyway. Tykinen. Maybellinein sellaisen kestävä huulipuna plus sitten kiilto päälle. Mukana tullut kiilto, sen huulipunan mä oon onnistunut vissiin heittämään pois jo aikoja sitten. Mutta mä säilyttelin tätä kiiltoa, että jos mä haluan käyttää sitä glitterin kiinnittämiseen luomille, mutta sitten mä totesin, että nyt se on ollut mulle jo niin pitkään, että olisi hyvä heittää pois, eikä ainakaan käyttää silmäluomille. Lumenen huulikiilto, sama ongelma kuin tuossa huulipunassa. Se vaan haisi jo heti alkuun sille, että sitä ei kannata käyttää. Onneksi se ei ollut mikään ihmeellinen kiilto. Et ei ole silleen niinku lempparisävy, jonka joutuisin sit ostamaan. Olipa testattu. Evelina Cosmeticsin Aqua 422 Platinum huulipuna, joka ei siinä mitään muuta mikään, mutta se on niin ällöttävän hajuneet, että mua oksettaa. Siis se tuoksuu meloneille, tai melonille. Mut se on jotenkin niin semmonen... Biu Glitter Biggie. Eli sen pitäisi olla semmonen voidemainen loomivärikynä, josta tulee glitteriä. Ensinnäkään siinä ei ole kovin paljon sitä glitteriä ja sitten kun sitä yrittää levittää, niin sit se on tosi rakeisen tuntunen, vaikka se glitter ei näykään, missä mä tajun, miten ne... Et ei. Nämä on ollut niin kuin mulla pois heitossa jo vaikka kuinka pitkään. Kaksi Evelinen kiiltoa, joista ei niin kuin irtoa mitään värisävyä. Sen lisäksi, että ne haisee sille samalle kauhealle melonille. Ja ne näyttää vielä niin kuin tälleen paljalle iholle swatchattuna ihan silleen melkein jonkun sävyisiltä. Ja kattokaa nyt kuinka sävyt tuubit. Tai niin kuin, että nämä värit on tosi sulosen näköisiä, mutta sit huulilla ne ei näy vaan missään, ne on tosi vetisen olosia ja... Eikä ne kunnolla kiilläkään ja Claire's paletti. Sain tän joskus kaverilta, koska se ei oikein saanut siitä mitään irti, koska nämä värit on vähän pigmenttisiä, mutta niin kuin, että jos mun silleen isolla meikkivarastolla ja hyvillä keinoilla saisi sitä käytettyä, kyllä mä sitä pari kertaa käytin, mutta se tosiaan on vähän silleen sen verran huono pigmenttinen. Ne värit näyttää liian sameilta, että kun ne on näin kirkkaita, ne ei näytä hyviltä, jos tällaiset värit on sellaisia vähän niin kuin piikkusen sinne päin, sellaisia laineita. Ne näyttää epäonnistuneelta meikiltä.
hyvin vanha, pitkään mukana kulkenut paletti, jota mä en vaan käytä. Oon koskaan käyttänyt. Nämä värit ei oikeastaan sovi mulle, mutta mä ostin tän joskus nuorempana, koska se oli niin nätti paletti. Ainoa väri, jota mä siitä käytin, eli tuo valkoinen, hajosi melkein siitä heti ja sitten pistin siihen teippiä päälle, ettei se pääsi sieltä karkuun. Ja sitten se teippi on ollut siinä aina, kun kukaan nyt jaksaa avata tällaista pientä teippijuttua ja sitten teipata sen vielä uudestaan, koska totta kai sit, kun siinä on paljon luomiväriä, niin eihän se nyt enää. Mä olisin ollut ihan silleen kivoja pehmeitä sävyjä. Ne näyttää mulla tosi, mun päällä tosi valjuilta. Ja sit kun tää paletti on jo monta kymmentä vuotta, okei, jo monta kymmentä vuotta, en niin vanha oo. Niin. Mut et se on kuitenkin niitä ensimmäisiä paletteja, joita mä omilla rahoillani ostin, niin ei sitä voi oikein niinku eteenpäinkään lahjoittaa. Max Factoryn Lasting Performance meikkivoiden näyte, jota käytin kyllä jonkun verran, mut sitten se Max Factoryn meikkivoiteet on useasti mulle pikkusen liian punertavia ja sitten näyttää vähän hassuilta mun päällä ja mä näytän vähän silleen oudon väriseltä ja sen puoleen se sitten jäi loppujen lopuksi käyttämättä, mutta koska se on ollut jo siitä aika paljon käytetty. Tuo näkyy niinku läpi, mutta se ei oo vaan valunut. Anyway, se alkaa olla sen verran vanha, että ei kannata säilyttää meikkivoiteita niin kuin pitkään. Et, niin kuin silleen, Wet n Wild Match Ultimate Match SPF meikkivoide, jonka taisin saada testattavaksi tai jossain arvonnassa tai jotain sellaista. En siitä arvostelunkin ja sitten se ilmeisesti olikin jo siinä vaiheessa meikkivoide kokonaan poistunut markkinoilta tai jotain ei se kovin hyvä tainnut olla. Kaiken kaikkiaan kenenkään mielestä sitten. Isadoran meikkivoide, jonka ostin Anttilan poistopöydästä ja se on ollut hirveen. Ensinnäkin se on tosi tumma, joten sitten mä ajattelin, että mä käytin sitä kesällä. Ja sitten mä laitoin sitä sitten, kun mä olin niinku ruskettunut vähän ja mulle vähän itse ruskettava ja laitoin tätä. Mä näytin niin oranssilta, mikä oli tosi hassua, koska tää, niinku, tää näyttää silleen melkein vähän vihertävältä. Ja sit se oli vaan sellainen, niinku, että tai ei se nyt silleen, mutta et, niinku, että oliivin sellaiselle iholle melkein, en tiedä. Mä näytin niin kirkkaan orassilta, että mä kulin niinku kaulaliina tossa noin ja hattu tossa noin ja sit sieltä näkyy silmät ja Oriflame Sweetie Gilto. Glass Gilto, kiilto. Tää oli ihan kiva kiilto, mut se, tää on yksi niistä harvoista kiiloista, jotka on pilaantunut aika äkkiä, elikkä maku vaihtui hyvin epämiellyttäväksi, joten roskiin. Ja tää melkein pitäisi säilyttää ihan vaan sen takia, että tää on niinku suunnilleen museotuote. Mä muistan, että mä oon löytänyt tämän äitini meikkipussista joskus. Ja mun äitini ei oo meikannut mun nähden juuri niinku oikeastaan koskaan. Mä en koskaan nähnyt sen käyttävän tätä, joten tää on niinku, tää kynä on nostettu ennen kuin mä oon syntynyt tai sitten yli kun mä oon ollut niin pieni, että mä en muista. Eli kirkkaan punainen ja se on merkkiä Arkansil. Mä muistan Arkansilin tuotteet sillä, että kun mä olin tyyliin ala-asteella, niin niitä oli vielä, mutta sitten ne hävisi. Sen rajauskynä tämä on Lancomen Le Crayon Cool tai jotain. Le Marine tai jotain. Eli sininen rajauskynä Lancomelta, jonka mä sain siskoltani. Ja mä käytin sitä aika pitkään silleen ja se olisi vieläkin oikeastaan niin kuin melkein aika hyvä, mutta koska se on niin vanha, niin mä en enää uskalla käyttää sitä silmän lähellä, koska mä en vaan ole käyttänyt silleen tumman sinistä rajausta hirveästi. Kyllä mä aina silloin tällöin sitä laitoin ja musta se oli nätti, mutta et kun mä enemmän käytän mustaa, niin sit se jäi. Koska Lancomen kynäthän on, kun ne ostaa noin jotain tompitusia, kai, ehkä. Ne on tosi pitkiä, ne kestää sen puoleen tosi pitkään. On ne varmaan ihan kalliitakin. Technicin Glitter Lineri sininen. Sain ärsytysreaktio, siis että mun silmät vaan alkoi vuotaa ihan hirveästi, kun mä pistin tätä. Et en sitten kokeillut toista kertaa. Goshin rajauskynä Let's Twist Eyeliner. Katkasin kai mitä joku kerran. Tää oli sellainen, että tää jostain syystä tää ei. Mä halusin, että tää olisi niinku ollut tonne silmän sisärajalle. Mut tästä ei niinku irronnut kunnolla väriä. Ja sit se oli jotenkin hassun liian keltainen. Se on tuossa noin. Ja sitten se oikeastaan niinku tuntui, että se kuivui ihan kokonaan ja sitten enää irronnut mitään. Se oli hyvin lyhytikäinen rajauskynä. Sen lisäksi, että mä en käyttänyt sitä kuin ehkä kerran ja se oli mun mielestä huono. Yves Rocherin huulivoide. Mä en enää muista, mitä mun huulille kävi, kun mä käytin tätä.
Mutta ne meni tosi huonoiksi jotenkin, jollain tapaa. Lumenen valokynä. Tää on ehkä niitä tuotteita, joita mä eniten tykkään inhota. Mut voi tietysti, siis mä epäilen edelleen, että mulla voi olla vaan joku sunnuntai-tuoteversio, koska niin monet tykkää siitä, mut sit toisaalta, tai niinku, et ihan vaan niinku mekaniikkansa puoleen, että ei ehkä toimi vaan mulla. Onks mä oikeesti käyttänyt sen, kun eihän sieltä enää tuu mitään, vai onks se vaan niinku... No kyllä mä sen melkein sain käytettyä silti. Ei siellä enää ollut kuin ton verran jäljellä, nyt se ei enää käänny. Jännä. Mut tota, musta tää oli liian paksua ja liian tummaa. Kyllä mä ymmärrän, että siinä ehkä haetaan sitä, että sit se on sellainen niinku korjaussävy persikkaisuudessaan. Mut... Mä tarvisin vaaleamman sävyn. Huulipuna, jonka ostin kanssa silloin vuonna X. Koska se oli niin nätti sillä mallilla siinä Maybellinin mainoksessa. Mut mun päällä tää näyttää ihan omituiselta. Gosh Velvet Touch Eye Primer. Joo, tämä mä käytin hyvin pitkälle. En ihan loppuun asti, mut melkein sitten se yksi päivä vaan lörähti sieltä ulos ihan erinäköisenä. Niin, siis lörähti, kun se aina ennen niin totta kai niin vaan silleen puristettiin. Sitten sieltä tuli. Mä käytin tätä siis silmän alusilla täyttämään niinku niitä pieniä juonteita, mitä siellä on. Mutta siinä vaiheessa, kun koostumus muuttui, niin se on sitten bye-bye-tuote. Elikkä, et, ei enempää. Et siinä vaiheessa pitää heittää, tuota kannattaa heittää pois siinä vaiheessa, kun maku tai koostumus tai väri vaihtuu. Eli siinä vaiheessa se on siis pilaantunut. Ripsiväri, L'Oreal Extra Volume Collagen. Mulla oli tää ruskeana ja ostin tän joskus jostain tarjouksesta silloin, kun en sit kuitenkaan voinut käyttää vesiliukoisia ripsivärejä kovin usein. Ja mä oikeastaan niinku todella tykkäsin tästä harjasta. Tällä sai tuuhat ja kivan näköiset ripset. Mut tässä oli sellainen jännä, että se niinku... Se lisääntyi sitä mukaan, kun mitä tää ripsiväri mun laatikossa vanheni. Mut se jätti niinku ripset liimasiksi jotenkin. Ne niinku melkein tarttu toisiinsa tai... Tai sitten niinku, kun kosketti, ne tuntui silleen tahmeilta. Se oli tosi omituista, joten sitten mä heitin sen pois. Tai siis tänne, jotta voin puhua siitä myöhemmin. Lumene Sun Radiant Skin Tone Perfector, ihan sävyn heleyttäjä tällaisessa pronssisessa sävyssä. Mä yritin tätä käyttää erilaisilla tavoilla meikkivoiteen sen sekoitettuna tai ihan vaan aurinkopuuterin kohdalla tilalla. Ja... Se ei valitettavasti vaan, niin että meikkivoiteeseen sekoitettuna se teki musta super oranssin. Aurinkopuuterin tilalla se ei se oikein näyttänyt miltään. Tämmönen aurinkopuuterituote. Tää on sieltä mun joulukalenterista, The Color Institute Shimmer Powder. Tää on käytännössä hankala sen takia, että vaikka se olisi tosi nätti shimmerpuuteri, niin tää harja raapii. Sitten taas sen käyttäminen niin kuin silleen ilman sitä harjaa on vähän ongelmallista, plus että tässä on poskelle laitettavaksi tuotteeksi ihan hirmuinen määrä glitteriä, jota minä en siis vaan halua naamalleni niin näin paljon glitteriä. Color Institute joulukalenteri tuote on tämmöinen huulipaletti. Mä kerta kaikkiaan en jaksa levittää huulipunaa siveltimellä. Ja sen lisäksi mä kerta kaikkiaan en halua dipata sormiani johonkin huulituotteeseen keskellä päivää jossain random paikassa ja sitten lisätä sitä, joten mulle ei vaan kannata niinku huulipaletti. Tämä on ainoa asia, jota minä en tule käyttämään. Nyt meillä on täällä tämä Wet n Wildin Cover All Palette, josta mulla on arvostelukin ja tätä mä olen käyttänyt, kuten näkyy ihan... Kivasti en kuitenkaan pohjaan saakka löysin itselleni paremmin toimivia tuotteita ja tää ei koskaan toiminut mun silmän alusilla, joihin koostumukseltaan tämä olisi siis mun mielestä kiva. Mutta tää on nyt ollut mulla silleen, että kun siinä kuitenkin dipataan koko ajan sormea ja tää on ollut mulla ehkä 2-3 vuotta jo, niin mun olisi oikeastaan pitänyt heittää tää pois jo ainakin 2 vuotta sitten. Ja tää on aina haissut yhtä hassulle, että sen puoleen niin kun en osannut sitä. Lähtee heittämään pois aikaisemmin, mutta nyt on vaan semmonen, että alkaa vähän jo vaan niinku
jotenkin yh. Joo. Nostalgiaa. Tämä on yksi ensimmäisiä. Mä en todellakaan heitä kovin useasti tuotteita pois, kuten näkyy. Tämä on yksi ensimmäisiä luomivärejä, joita ostin. Halusin vaaleanpunaisen ja Nivealtahan löytyi. Käytin tätä muistaakseni yläasteella ja sitten mulla oli hopeinen lineri ja sitten mulla oli tätä vaaleanpunaista luomivärejä ja hopeista lineria. Ja... lisäksi sitten nämä 4 lumenen luomiväriä, jotka, tai duoa, jotka on pyörinyt mun laatikoissa kanssa jo aika pitkään. Yksi, jonka mä ostin tarjouksesta joskus vasta täällä Joensuussa asuessa, mutta siitä ei koskaan irronnut yhtään väriä, minkä takia mä oon pitänyt sitä messissä niin pitkään. Tämä nostin myöskin joskus tarjouksesta. Jostain syystä en sitten kuitenkaan innostunut noita sävyjä enempää käyttämään. Ja nyt, niin, niissä on sen verran huono pigmentti, että nyt mulla on paljon parempia ton värisiä, joten... Ikävä sulla duo, joka oli tosi... Siis kun tämä tumma väri esimerkiksi oli kovasti tumma ja ihan tarpeeksi pigmenttinen mulle, että se kului hyvin hitaasti. Vaalea väri ei oikein näkynyt koskaan missään. Anyway, tätä mä käytin vaikka kuin paljon silloin joskus. Mut nyt tää on jo tosi kovettunut, siitä ei irtoa juuri mitään. Ja sitten mun pitää ehkä säilyttää nostalgiasyistä. Se on niinku sellainen tavallaan aarre, muisto. Tää on mun toinen tällainen, koska ensimmäisen kulutin joskus loppuun yläaste- ja lukioaikoina, ja sit sitä myytiin vielä, ja sit mä ostin toisen. Ja tää oli se duo, jota mä käytin päivittäin. Ihanat sävyt oli, ja mä näytin aina tosi nätiltä. Vaikka itse sanoinkin. Mä näytin aina tosi nätiltä, kun mä käytin näitä. Sit niinku joskus myöhemmin, kun mä kokeilin ja tein näillä meikkiä, niin sit mä en jostain syystä enää näyttänyt juuri miltään. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Vähän kiva saada nää tästä roskiin ja pois tieltä. Se on nyt tyhjä. Siinä kaikki tältä erää. Jos teitä on hermostuttanut koko videon ajan se, että mun toinen silmä ei näytä aukeavan yhtä paljon kuin toinen, niin se johtuu siitä, että mä oon nukkunut viime yönä tosi vähän. Joten silloin mun aina toinen silmä on paljon laiskempi kuin toinen ja mä näytän hassulta ja eri parinaamaiselta, mutta ehkä sitä ei huomaa, en mä tiedä. Nähdään taas pian. Moi moi!